kui me oleme tugevad, kui me tajume oma jõudu, siis ei saa enam mitte keegi teine meie eest otsustada. Ei saa otsustada, mida me toodame. Ei saa otsustada, mida me sööme. Ei saa otsustada, kus me käime, ega seda, keda me valime. Ei saa otsustada seda, millist lippu me kanname. Mielikuva, minkälainen se festari on. Se, nyt, se, että siellä nyt jollain pellolla soitetaan. No, kyllä lauluväliäk tiedettiin, että se on se. Yksi Tallinna sinne tai tänne. Mä hirveästi muista siihen kiinnittäneeni huomiota. Siinä nyt tulee sitten joitakin tuhansia ihmisiä. Siinä vaiheessa, kun mentiin sinne, niin en mä tajunnut, että mihin me ollaan menossa. Ne oli mun ensimmäiset reissut ylipäätänsä Neuvostoliittoon. Sen tiesi, että vessapaperia pitää ottaa mukaan. Ja... Meillä oli... Liipparissa sellainen sanontakin, että kaikki muu Venäjällä on paskaa. Tämä Neuvostoliitto on paskaa, paitsi kusi. Mä tein tämän matkan ensimmäisen kerran vähän yli 20 vuotta sitten ja silloin mä en tiennyt oikeastaan yhtään mitään tästä naapurimaasta. Se ensimmäinen matka, se ei unohdu koskaan, koska siitä tuli ihan toisenlainen, mitä siitä alun perin piti tulla. Harvoin ihminen pääsee näkemään ja kokemaan sen, miten tehdään historiaa. Ja sitten kun sitä on siellä tapahtumien niin kuin keskellä, niin ei sitä silloin tajua. Miten isoista asioista siinä oikeasti on kysymys. Suomessa elettiin 1980-luvun lopussa poikkeuksellista nousukautta. Kotimaista ja ulkomaista lainarahaa sijoitettiin surutta kiinteistöihin ja osakkeisiin. Helsingin keskustan pankkilinnakkeissa kasvatettiin kasinokapitalismin kuplaa ennätysvauhtia. Myös moni tavallinen suomalainen erehtyi luulemaan, ettei kasvu pysähdy koskaan ja että vauhtia voidaan kiihdyttää loputtomasti. Vajaan tunnin kierros oli pätkitty kuuteen tietopakettiin. Neuvostoliiton uuden johtajan Mihail Gorbatšovin perestroikaksi kutsuttu uudistuspolitiikka ja glasnost, uudenlainen avoimuus, herättivät 80-luvun loppupuolella Itä-Euroopan maissa toivon kommunistien yksinvallan murenemisesta ja suuremmista vapauksista. Haaveet kylmän sodan loppumisesta ja todellisesta kansanvallasta eivät enää olleet pelkkiä haaveita. Gorbatšov oli kiertänyt myös suomalaiset pikkusormensa ympärille. Tämä on nimittäin Don Johnsonin Miami Vice-veneen sisusta, jossa tällä hetkellä olen. Ja tämä vene sijaitsee Helsingin venemessuilla. Vuonna 1988 mä olin Radio Ykkösen toimitusjohtajana ja Radio Ykkönen oli yksi näistä paikallisradioista, joita silloin oli perustettu. Ja jotenkin sen ajan hengen mukaista oli se, että me keksittiin kaiken näköisiä huikeita ideoita, ja joita vaan niin kuin, sen kun vaan toteutettiin. Muun muassa järjestettiin tämmöisiä ilmaiskonsertteja, joihin tuli kymmeniä tuhansia ihmisiä. Se oli jotenkin semmoista aikaa, että niin kun tuntui siltä, että mikä tahansa oli mahdollista.
Nämä asiat oli jotenkin siinä ilmassa silloin, kun mä näin tämmöisen kuvan. Se oli Tallinnasta ja se esitti jotain mahtavaa rakennelmaa. Mä en ollut koskaan ollut Tallinnassa, mä en ollut ikinä ollut Neuvostoliitossa, mulla ei ollut ei niin kuin minkäännäköistä tietoa sieltä, että miltä siellä edes näytti. Ja kun mä näin tämän kuvan, niin mä muistan, että mä kuvittelin, että tämä on joku tämmöinen niin kuin kommunistiseen systeemiin liittyvä paraatikenttä tai joku tämmöinen juttu, missä ne pitää tämmöisiä mahtavia sotilasparaateja tai puoluejuttuja tai jotain tällaisia. Ja silloin niin kuin syntyi ajatus, että hei, tänne pitää järjestää rokkikonsertti. Virossa tiedettiin 80-luvun lopussa pörssihuumasta, muskeliveneistä ja massakonserteista vain se, minkä salaa katseltu Suomen televisio välitti. Vaikka Suomenlahden pohjoispuolelta saatiin läntisiä tuulahduksia enemmän kuin monissa muissa neuvostotasavalloissa, Viro oli päällepäin edelleen hyvin neuvostoliittolainen. Ruokaa ja kulutustavaroita piti jonottaa. Neuvostovalmisteisen auton sai, jos oli suhteita, ja jos jaksoi odottaa. Kommunistisen puolueen ja KGB:n ote oli tiukka. Niskurojat hiljennettiin nopeasti. Pinnan alla kuitenkin kyti. Gorbatšovin uudistuspolitiikka ja uudenlainen avoimuus rohkaisivat virolaisia vaatimaan lisää itsemääräämisoikeutta. Huhtikuussa 1988 Edgar Savisaar esitti suorassa televisiolähetyksessä aloitteen Viron kansanrintaman perustamisesta. Mä kujuttan ette, että sellaista itseks üle saada just nimelt rahvarinde loominen teiste sotsialismi. Alussa kansanrintama vaati Virolle suvereenimpaa asemaa osana Neuvostoliittoa. Myöhemmin tavoitteeksi asetettiin täysi itsenäisyys. Kesäkuussa 1988 Tallinnassa pidetyistä vuotuisista vanhan kaupungin päivistä lähti liikkeelle laulava vallankumous. Tuhannet ihmiset kokoontuivat laulamaan isänmaallisia lauluja ja heiluttamaan sinimusta valkeita lippuja. Ülevalt Gorbatšov ütles, et nüüd on vabadus. Ja nüüd see mõiste oli nii ähmane, et mitte keegi ei saanud aru, kui palju siis tohib. Nii palju tohib vabadust, nii palju vabadust. Me teadsime, et mis oli enne sõda olnud, ütleme, ja et Eesti oli vabariik ja puha, siis 88. see lootus lihtsalt tõusis nagu suure lõkke leek taevasse, et nüüd on see hetk. Tallinnan konservatoriossa opiskellut säveltäjä ja muusikko Alo Matisseen oli yksi Viron laulavan vallankumouksen avainhenkilöistä. Hän sävelsi 5 isänmaallista laulua, joita laulettiin keväästä 1988 lähtien käytännössä kaikissa itsenäisyysliikkeen suurtapahtumissa. Alo Matisen oli selles mõttes väga andekas ja ta oskas ja ta oli kartmatu, ta oli vapper, tal oli tõesti ükskõik, kas temaga juhtub midagi, kas keegi annab talle peksa või saadab ta Siberisse või laseb maa, tal oli täiesti ükskõik ja ta süstis meisse ka seda, et ei ole vaja karta, ega hullemaks enam minna ei saa. No sitten mä tajusin, että eihän mulla ole mitään niin kuin kontakteja Neuvostoliittoon tai Tallinnaan tai Eestiin. Ja yksi kaveri sanoi sitten, että hei, sullahan on Eino S. Repo hommissa, että sehän on paras mahdollinen ovenavaaja. Ja Yleisradion entinen pääjohtaja ja legendaarinen Reporadion luoja niin oli eläkkeellä ja hän teki freelancerina ohjelmia Radio Ykköseen. Mä sitten kysyin Eino S. Revolta, että tunneeko sä ketään Tallinnasta ja hän sanoi, että ilman muuta, että hän tuntee muun muassa Eesti Radion pääjohtajan. Ja me mentiin Tallinnaan ja ilman Einoa Srepoa, niin tämä koko juttu olisi jäänyt niin kuin idean asteelle, eikä siitä olisi ikinä tullut yhtään mitään.
1987. aastal Tallinna lauluväljakul me korraldasime koos Jüri Makaroviga sellise ürituse, mille nimi oli Hevi suvi. Ja seal esines siis sel ajal väga ülimoodsaid hevibände üle terve toonase Nõukogude Liidu. See oli üks igavesti uhke üritus. Ja kui me algselt arvasime, et peale seda kontserti lõpeb meie karjäär kontserti korraldajatena, siis tegelikult oli vastupidi. Ja kui järgmisel aastal siis Filharmoonia asedirektor Mart Siiman võttis ühendust ja ütles, et kulge, et on üks idee, et teeme kõige soomlastega koos lauluväljakul ühe asja, siis me olime Jüriga nagu kohe nõus. Silloin kun me lähdettiin sinne, niin mä ajattelin, että nyt mennään semmoiseen paikkaan, missä mikään ei tule olemaan helppoa. Mä olin ennakkotutkimassa. Me lähetettiin mikrolinkillä koelähetykset. Mari Valkama ja Eino S. Repo oli toimittajina ja Lennart Meren kotipihalta. Lyötiin faktat pöytään, että nyt pitäisi lähteä tekemään Eestiin, Tallinnaan valtavan isoa rockfestivaali. Sittenhän jokainen lähti niin sanotusti kuin siis suomalainen sotaan. Tekniset valmiudethan oli käytössä katsoen nolla Eestissä. Silloin joutuu tekemään venäläismiksereiden kanssa töitä, jotka oli siis logiikalta ihan eri kuin länsimaalaiset mikserit. Siellä tulee olemaan kaikenlaisia logistisia ongelmia ja sitten vielä tiedettiin se, että varsinaisesti niin oli aika vaikea jopa meidän suomalaisten niin löytää paikkoja, mistä saa kunnon ruokaa. Äänikalusto, PA-järjestelmä kasattiin Suomessa ja ajettiin myöskin valojärjestelmä, lavarakennelma. Kaikki kuljetettiin Suomesta sinne. Ja ei laivalla yli, vaan ajettiin silloisen Leningradin kautta. Matka kesti 40 tuntia. Itse ajettiin koko keikka ja sehän johtui siitä, että siihen aikaan Georg Otsa jo kaksi kertaa viikossa yli ja tämmöistä rahtimäärää ei ollut mahdollisuus edes viedä. Mä ajattelin lähinnä sitä, että näinköhän tästä tulee hirveä pannukakku tai jonkinlainen katastrofi. Moni meistä ei ollut käynyt aikaisemmin Venäjän puolella. Niin se oli niin kuvaavaa, että taivas tummeni nimittäin idässä. Salamat alkoi iskeä ja pikkuhiljaa alkoi sataa vettä ja koko maailmani pimeni, kun me ajettiin kohti Vaalimaata. Kohti tuntematonta. No sitten kun tämä operaatio lähti käyntiin, niin sehän eteni niin kuin monella eri tasolla ja mulla itselläni ei tietenkään ollut edes aavistustakaan siitä, että mitä kaikkea siellä tapahtui. Mutta vähitellen sitten alkoi selvitä eri puolilta, että nämä porukat alkoi törmätä tämmöiseen Neuvostoliiton todellisuuteen, josta meillä ei ollut siis pienintäkään aavistusta etukäteen. Tiekyltitykset silloin oli mitä oli. Ja mä menettiin tavallaan sen hännän pään, sen letkan pään, että mihin ne ajoi. No ei aikaakaan, niin yhtäkkiä poliisi pysäyttää minut ja ohjaa tien sivuun. Mä katson, että Herra Jumala, että mitä Radio Ykkösen auto tekee tuolla poliisiasemalla. Siellä on monta miliisiä ympärillä, jotka mä ajattelin, että nyt se on tukka pois ja Siperiaan, että mitä kauheita mä oon oikeasti tehnyt. Mä mietin, että mitä tässä oikeasti nyt kuuluu tehdä, ja sitten tulee niinku se matkajohtajan tuolta kovalevyltä poksahdus siihen, että tämä on nyt siis tämä, nyt alkaa lahjonta. Jolloin tämä miliisi otti paperit, mä olin siis joutunut kirjoittamaan, tunnustamaan tämän suuren rikoksen. Näin mä kaivoin sitten rohkeasti tämän 5 markan setelin ja esitin, että jos tämän voisi mitenkään suoriutua. Olen ajanut ylinopeutta, koska on kiire konsertin, et cetera. Siinä vaiheessa sitten pitkä rivi miliisiä ja katsoo silmät pyörenemään, että nyt joko tämä on niinku häpeen paikka mulle, tai ehdottomasti liian vähän tai jotain. Niin hän repii paperit ja sanoi, että tämä ei ole koskaan tapahtunutkaan. Sündmused arenesid väga kiiresti toonases Nõukogude Liidus. Meil ei olnud aega hirmu tunda. Sellises olukorras sa ei tunne hirmu. Sellises olukorras sa tegutsed. Sest sa ei tea kunagi, kui kaua sulle on antud aega selleks tegutsemiseks. Igast võimalusest oli hakata kinni. Kaasartud sellest võimalusest, mida siis Radio Ükkönen välja pakkus. Se oli Georg Otsila muistaakseni, mentiin ylitte sinne ja siinä oli varmaan koko porukka, suurin osa oli siinä samalla laivalla. Ja mä olin nuori opiskelija siihen aikaan. Musta oli jännää päästä
rockkonserttiin ja siellä oli isoja maailmantähtiä. Siellä oli jopa Eppu Normaali ja Juise Leskinen ja tämmöisiä, jotka oli vain nimiä mulle, joista mä olen ikinä tavannut. Ja mä olin, wow, mä pääsen kuvaamaan tommosia tyyppejä. Laivalla oli joku lehdistötilaisuus ja siellä oli erilaisia hemmoja, joita ihmiset haastatteli. Ja minä nyt räpsin parhaan kykyni mukaan kuvia siitä. Siinä oli joku tyyppi, jolla oli hassusti hiukset sellaisella nutturalla jotain rastatyyppistä. Tuo on ihan hauskan näköinen kaveri, että kaikki siltä jotain kyselee, että otetaan nyt muutama kuva. Ja varmaan seuraavana päivänä on vasta jos, että hetkinen, eikö toi ole se sama, joka oli Sex Pistolsissa? Että se on se Johnny Rotten vissiin. Niitä voimakkaimpia juttuja on se aina se maahantulo, joka oli siis todella hankala ja aikaa vievä ja tylsä ja töykeä. Niiden kaikkien papereiden ja leimojen kanssa sählääminen. Siis siitä laivasta tullin toiselle puolelle, niin se kesti varmaan 2-3 tuntia aina. Eikä kysymys ollut mistään ihmisjonoista ja ruuhkasta, vaan siitä järjettömästä syynäämisestä ja penkomisesta. Tuli soitto sitten sieltä satamasta, että tulla tänne, että mitä täällä on tämmöisiä ruskeita isoja pahvilaatikoita. Ja sitten nämä milisit oli avanneet niitä ja nähneet, että hei, täällähän on farkkurotseja. Niitä oli sadoittain siellä. Ja mä menin sinne sitten ja selitin, että joo, että ne on näitä meidän, että me annetaan näitä sitten meidän yhteistyökumppaneille. Että ne on tämmöisiä giveaway-mainostakkeja, että niin kuin kuuluu. Niin ne oli mun ympärillä kaikkea, ne tuijotti kuin lehmä uutta navettaa, että mitä toi puhuu toi nainen, että annetaan. Te tõite mingisuguse hulga ja see jäi kinni nagu rohkem sellel mõttel, et mingi tollitöötaja lootis, et äkki pärast seda saab kõva vahelt kasuga selle mustal turul maha müüa. Niin, mä olin aika avuttomana siellä sitten, kun nämä koppalakit oli siinä ympärillä ja mä yritin selittää, että ei tässä ole kysymys mistään niin kuin mustan pörssin kaupasta. Että kyllä nämä on meidän niin kuin markkinointitoimenpiteitä, että me halutaan brändätä tämä konsertti. Tuskin ne semmoista sanaa tiesikään, mitä on brändäys. Siis illem ikkagi selgus, että neid joppesi oli natukene vähem, että nad olid omade vahel natukene nagu jakanud seal. Aga noh, lõppi ja kõik ja ma ei tea, kui palju seal puud oli, aga mingisugune osa jäi seal nagu kinni ja nad ütlesid, et noh, kui me oleme vait, siis on nemad ka vait ja siis nad annavad meile need kätte. See oli heile niinku uutta, että näin kui toimitaan. See oli tol hetkel selline imede maa, kus ühe purgi Coca-Cola, rääkimata Texajakist, et nende asjadega võis mägesid liigutada. Tänä päivänä Helsingistä Tallinnaan pääsee helpommin kuin Jyväskylään ja toimiminen siellä, niin sehän on ihan sama kuin olisi Helsingissä. 23 vuotta sitten niin tilanne oli ihan toinen. Edes Yleisradion ei ollut mitenkään helppoa tehdä suoria lähetyksiä Neuvostoliitosta tai Tallinnasta. Ja meidän niin kuin tavoitteena oli tehdä 3 päivää suoraa lähetystä sieltä. Mennään laululavalle. Okei. Lauluväljak. No mä sitten kyselin näiltä estiläisiltä ystäviltä, että miten tämä juttu oikein hoidetaan, että pitääkö tässä kysyä Moskovasta jotain lupaa tai jotain sellaista. Niin mulle sanottiin, että älä sä huolehdi siitä, että jätä tämä niin kuin meidän hoitoon. Enkä mä sitten kysely enempää. Se toimus lihtsalt se, että yksi listas oma sõbral, että kuule, sulle on siellä yksi punainen nupp, sä tarvitsen, kun se link läheb läbi. Kas sa toib se? Mina ei tea. See on ju tavaliselt keelat. Aga meil on siin mingi rahvusvaheline projekt. Okei. Okay. Ta vajutas selle sisse, see oli seal. Minu personaalne isiklik suhe lauluväljakusse ja laululavasse on väga mitmekihiline. Esiteks see, et see uus laulukaar ja tuletorn on ehitatud aastal 1960 ja mina sündisin aastal 1960. Et me oleme siis nagu natukene kaksikud. Nüüd teine asi ja niisugune emotsionaalsem on see, et minu lapsepõlv tegelikult suvisel ajal suuresti möödus lauluväljakul, kuna minu vanaema maja oli siin väljakus eravas. Ja Jürgi Hütti, kes oli Eastway pealik, kes pani nii heli kui valguse ülesse, ütles, et on vaja
on vaja ikkagi, on vaja voolu. Paikalliset sähkömiehet sanoivat, että 200 amperi äänelle voidaan todennäköisesti saada sieltä alikeskuksista tai välikeskuksista itse laululavalta, mutta missään tapauksessa kyseistä valomäärää, siis amperimäärä valoille ei tulla saamaan muuta kuin generaattoreilta aggregaateja. Ja ainukkainen võimalus, kus voolu saada, oli sõjaväegeneraattorit. Me ollaan sitten paikan päällä ja ollaan rakentamassa ja sitten tulee tieto, että generaattorit on saapunut. Ja me ihmettelin heti jo siinä vaiheessa, generaattorit. Kun mingi mure oli, siis paluti sõdureid appi, et nad aitaksid mingisugust asja teha. Et ma ei ütleks, et see oli nagu mingisugune antagonism tollel. Et pigem oli see, et keegi jälle tundis kedagi, keegi helistas, kuskil ütles, meil on vaja. Meil Tallinnas ei ole garnisonis nii palju. Aga kus on? Tapal on. No tuuge Tapalt siis. Siellä on kolme valtavaa kuorma-autoa, kolme kappaletta. 400 amperi, jossa jokaisesta tuli siis yksi vaihe 400 amperi delta kytkettynä ulos. Eli se ei ollut millään tavoin toimiva eikä mahdollinen ratkaisu. Onneksi kuitenkin sitten pyydettiin paikallisia sähkömiehiä kertomaan meille, että missä on lähin muuntamo. Sieltä kellarista löytyy sitten yksi semmoinen valtava peltiovi, joka avattiin, niin sieltä löytyy 3 kertaa yli 1000 amperia sähköä. Et siinä oli ihan siis 20-30 metrin päässä ihan valtava muuntamo siinä lavan alla. August 1988 jääb mulle väga pikaks ajaks kindlasti meelde. Oli ammu ette teada, et augustis tuleb suur rockkontsert, aga kõrgemad jõud olid otsustanud, et see kord mina rocksummeril ei pääse, sest et minu laps ei haigeks ja kuidagi ei raatsinud tema juurest siiski rockima minna. Aga kuna me elasime Kadriorus, mis on see maja asub lauluväljakust umbes 3-4 kilometri kaugusel, siis ma kuulsin Rock Summerit. Ja see on selles mõttes meelde jääb, et noh, laulupidusid sealt kodumajast ma olin näinud, kui ronkäik läks akendelt mööda. Aga kunagi ei olnud midagi kuulda sinna Kadriolu servale. Aga kui Big Country siin ikka tümistas siin lauluväljakul, siis oli ikka kuulda küll. No meille oli alusta lähtien selvää se, että me viedään sinne parhaat mahdolliset suomalaiset rockistarat ja sitten joitakin kansainvälisiä tähtiä. Ja Jurin hommaksi jäi sitten tuoda nämä eestiläiset esiintyjät. Se Rock Summer oli selles mõttes niisugune nagu üks niisugune lakmuspaber, mis näitas ka seda ära, et keda sinna Rock Summerile lavale lasti ja keda ei lastud või keda kutsuti esinema ja keda ei kutsutud. Makarov teatas seda, et me tahaksime, et ikkagi finaalis oleksid need viis isamalast lauluja. Rahvas sai nagu aru, et enam ei saa noh, nii-öelda mütsi lihtsalt pähe tõmmata, et võtke kuulake seda, mis on. Ja siis me olime muidugi nõus inspe ja see kiigelaulu kuik, need, kes laulsid nagu tausta laulu seal. Mõni päev enne ürituse toimumist, siis kui juba lava ehitati, siis tulid KGB ülemused ja esitasid küsimused, et kas ma olen veendunud, et sellest mingisugust nagu noorte meeleavaldust ei kujune. Ja mina ütlesin loomulikult, et noored tahavad ju muusikat kuulata. Et kõige tähtsam on sinna minna, et see oli see üritus, kuhu kõik pidid kindlasti minema, et kui sind seal ei ole, et siis sa oled kõigest ilma jäänud, et sa pole oma elus midagi saanud. Ja sellepärast oligi meil tohutu paanika, et kuidas saada piletid, et sinna pääseda. This is Glastos 88 and the first man and the announcer of the day and his band Gunnar Grapp's group will start everything. Have a nice time everybody! Väga meeldiv on selline suferüritus siin Tallinnas avada, sest et minu teada ei ole olnud veel siin maal üldse sellise ulatusega rockifestivali. Laulavaa vastapäätä on semmoinen rinne, nousee sinne, niin silmän kantamattomiin oli ihmisiä sillä tavalla, että mä en ole
ikinä nähnyt niin kuin yhdessä paikassa niin paljon ihmisiä. Siis livenä. Woodstockissa oli varmaan enemmän, mutta sen mä oon nähnyt ainoastaan elokuvassa. Ilmataate ei ole tänään erittäin soodus, niin että meidän yleissanne on praegu siinä kõige raskem ära ajada pilvet ja tõsta teie meeleolu. Selle! Paikallisille bändeille totta kai sehän oli melkoinen kokemus ja melkoinen muutos siihen, mihin he oli tottunut. Että kyllä siellä tahtoi soundcheckit ehdottomasti venyä. Bänd teki proovi, siis ta oli seal lava peal. Ja siis oli juba aeg minna ja vahetada. Siis üks hetk veel. Ja siis ta keeras selle Marshalli põhja ja tegi. Ja siis silmad oli. Ja siis ta läks ära. Meillähän tämä pääidea oli tietysti se, että järjestetään Neuvostoliitossa suuri rokkikonsertti. Mutta kun mietittiin sitten, että mikä sen nimi on, niin meillä oli itsestään selvä, että sen pitää olla niin kuin glasnost rock, koska Gorba ja glasnost ja kaikki nämä, niin nehän oli niin kuin jopa kansainvälisesti ajatellen, niin ne oli erittäin hyviä ja positiivisia asioita. Kui me oleksimme seda konsertti nimettänyt glasnostiksi, siis oleks see konsert nagu olnud Moskva poolt inspireeritud? Meitä ihmetytti koko ajan se, että minkä takia nämä eestiläiset ystävät, niin ne ei tykännyt tästä ajatuksesta ollenkaan, vaan ne puhu koko ajan vaan rock-summerista. Meidän jaoks oli tähtis rock, meillä oli tähtis suvi, meillä oli tähtis se, että sinimust valge lehviks ja että me saaksimme öelda, että me tahamme kuuluda ka sellesse seltskonda, kes meile kyllä tuleb. Ja me kuulumme sinna, ainult et meid on vägivaltselt sellest asjast 50 aastat eemal hoitud. Tahtsime tol hetkel ikkagi meeleheitlikult tõestada, et me oleme nagu eestlased, mitte Nõukogude Liidu inimesed. Kun on kenttä täynnä jengi, pakkohan siellä on olla tyyppejä, jotka kyttää ja ilman muuta ne kyttää. Kyllä me koettiin se. Sen lavan alla oli aika isot tämmöiset pukuhuonetilat, niin siellä oli myös kaiken näköistä hämäräukkoa, seisoskeli näitä lainausmerkeissä, näitä harmaa ulsterisia miehiä kyttäämässä. Siellä oli joku Tallinnan karatekerho meidän turvamiehinä myös, että kun me liikuttiin siellä yleisön joukossa, niin mulla oli ainakin semmoinen yksi hemmetimoinen kaappi vielä isompi kuin minä, niin mukana siellä. Meillä oli ainakin tämmöinen Raivo-niminen, siis mä tarvitsen sellainen positiivinen päällystakki. Rolski hyväkontunen nuorukainen. Meillä oli bänditel nagu saatjad. Saatjateks kvalifitseerusid need nutikad inimesed, kes suutsid olukordadest välja tulla jutuajamisega. Sellepärast, et tol hetkel võib olla vanalinnas liikumine nii nagu ka täna, aga tol hetkel kuidagi see turvalisusküsimus oli nagu väga-väga aktuaalne. Hei! En tiedä, mitä ymmärrättekö Suomea, mutta mitä kuuluu? Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa tänne laululavalle. Haluaisin esitellä tämän päivän ja illan toisen juontajan. Hänen nimensä on Ivo Linna. Mä en tuntenut Ivoa. Me tutustuttiin nimenomaan siellä lavan takana. Mä kättelin Ivoa ja sanoin, että olen kuullut, että olet erittäin kova ja suosittu kaveri täällä Eestissä, jolloin Ivon vastaus kuului. Mä oon kuullut, että sä oot erittäin kova jätkä Suomessa. Hyvä yleisö, tämä on varmasti suurin yleisö, jolle olen koskaan saanut kunnian esiintyä. Viimeiset 20 vuotta olen odottanut, että pääsisin esiintymään tänne Eestiin, Tallinnaan. Ette tiedä, kuinka onnellinen olen. Siinä vaiheessa, kun tapasin Ivon, niin mä tiesin, että nyt me ollaan kyllä hyvissä käsissä. Tässä on kaveri, joka tietää,
kaiken, se puhuu suomea. Mä teatsin, että on sellainen kummallinen diskjokki, eks ole, muusikkainimene, Jokke Linnamaa. Mä ei tiennyt, että tämä yhdimin Stadin säkki. Sitä tyttäs mulle isän. Ja niin kun tämä tölkib sitä eesti kielen pealinna jahukott. Meie keemia sobis oma vahel ühe sekundiga. Seal on mingit küsimust, et... Seuraava bändi tulee Eestistä, että saadaan välillä kuunnella kunnon eestiläistä musiikkia ja nyt todella takki ja rulla, eli rock and roll. Jokke käitus minu mielestä niinku tõelinen rockistaar. Jokke kargas ringi, siis ta kükitas maa, siis ta oli põlvili, siis ta oli püsti, siis ta seal midagi... Ladies and gentlemen, Singer Finger! Minkäänlaista käsikirjoitusta ei ollut. Ei ollut olemassa periaatteessa mitään muuta käsikirjoitusta kuin se aikataulu, että ketkä esiintyvät minäkin päivänä. Kaikki tehtiin lennosta, mikä sopii mulle erittäin hyvin. Tiedettiin, että nyt tässä tehdään historiaa. Ja me lähdettiin heti ajamaan sitä energiaa sinne yleisösuuntaan. Ensimmäiset niin kuin, aavistukset siitä, että mitä täällä nyt oikein tapahtuu. Se bussi joutui kiertelemään kaikennäköisiä kiemuroita. Ei voitu suoraan ajaa sinne laululavan taakse, vaan niin kuin ihmeellisiä mutkia. Ja siellä oli katusulkuja, jotain hiekkasäkkiä ja puomia, panssaroituja miehistön kuljetusajoneuvoja. Niillä oli kalasnikovit kädessä, sen mä muistan. Ai, tossa on ihan oikea tuommoinen AK-47, että mä varmaan näin ekan kerran semmoisen. Mä muistan ajatellen, että... Kuukahan pitkälle tämä mahtaa kuulua? Nostakaa kätenne pystyyn siellä, missä tämä vielä kuuluu. Sitä muistan tosiaan ihmetelleeni, että mitä täällä niin kuin tapahtuu, että kuinka täällä voi olla näin järjettömästi tuota jengiä? Siis hyppäämään, jopa aamu sanotaan. Ja kun päivä on ohi, niin lisää kännetään. Tahdon olla juovut sissa aina, sekä maanantaina, tiistaina, keskiviikkona ja torstaina. Palvelu oli ihan A1-luokkasta, mitä ei suomalaisilla festareilla siihen aikaan ollut. Me oltiin ihan ihmeessä, että hei, että me tultiin nyt vähän tämmöiseen niin kuin köyhempään maahan, mikä on ikään kuin meistä jäljessä jollain lailla, mutta kuitenkin meitä niin kuin rokkitaiteilijoita kohdellaan täällä ihan siis VIP-vieraana. No sehän on neuvostoliittolainen tapa. Alkoholia erittäin runsaasti. Siis muistikuvia backstageista. Hetkinen. Tämä kännääminen näillä keikolla, sehän tietysti alkoi jo menomatkalla ja ennen esityksen aikana ja varsinkin sen jälkeen. Ei Suomessa koskaan ollut pöydät täynnä vodkapulloja ja siellä oli. Ja me oltiin vähän ihmeissämme. Et se oli nagu, me ei osannut ilmselt teistmoodi kuidagi väljendada oma tere tulemast sõnumit tolle ajal. Ja mõistagi voolas seda kõike võib-olla isegi liiga palju. Meillä oli koko ajan siis niinku aivan armottoman hieno meininki. Että siellähän pyörittiin, että ei mitään museossa kyllä käyty. Että. Järjetön meininki, ihan tolkuton meininki. Komeasti järjestetyt kisat. Auton kuljettajia ja autoja oli pitkät jonot esiintyjille ja ne autot pyöri joka paikassa ja joka paikassa oli tapahtumia.
Viru hotellissa oli joku tämmönen kestoklubi. Jos taivas tuo, joka yllä kaartuu, voisi päälleni sortua. Ja jos vuoret vajois merten syvyyteen, pelkäisen laisinkaan, oh, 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 en laisinkaan. Jos luokseen jää, jos jää, mun luo. Sitten lauletaan kaikki. Jää mun luo, jää. Mä soitin tyttöystävälle kotiin toisena päivänä sieltä ja kerrotaanko vaan miten, tää oli ennen aikaa kännyköitä ja sain puhelinlinjan jostain ja soitin kotiin, että täällä ollaan ja kaikki menee hyvin ja muuta, mutta et sori, että tää nyt on, ymmärrät, että tää on Neuvostoliitto, että nyt olisin mielelläni tuliaisia, mutta et ei täältä oikein mitään voi tuoda, niin silloin yksi paikallinen tyttö, joka oli joku lehdistöavustaja tai jotain tällaista, niin mä lopetin puhelun, tuli mun luokse ja sanoi, että hän kuuli sun puhelussa, että Että eihän tästä mitään voi tuoda, mutta sieltä helvetti rupi itkeen. Niin hän otti hiuskorun ja sanoi, että anna tää sulle sun tyttöystä. Se itse konsertti oli niin kuin täydellinen viidepaukku. Aivan neitseellinen yleisö, voidaan sanoa sillä tavalla. Että sen mä tiesin, että nyt me mennään auraamaan semmoista peltoa, mihin ei kukaan koskenut koskaan. Se oli jonkinlainen sorretun maan Woodstock-tapahtuma, 3 päivää, joka kasvoi koko ajan mennessään. Ja se koko ajan se tunne, niin kuin aalto sieltä yleisöstä ja itsestä, niin kuin se koko ajan niin kuin nousi ja nousi. Mä en oikein tiennyt enää, että onko mä ilmassa vai 10 senttiä ilmassa loppujen lopuksi. Toinen päivä varmaan siellä konsertissa oli, meillä oli jotkut juhlat, olisiko ollut Piritassa tai jossain, en ole varma, ja silloin merelle näkyi ne valoheittäjät, kun ne pyyhkii sitä merta, että kukaan ei pääse vaan pois sieltä. Se oli sellainen iski todellisuus, että että on tätä sitten kuitenkin edelleenkin. Me mentiin sinne, niin mehän ei tiedetty näistä Neuvostoliiton sisäisistä jännitteistä kovinkaan paljon, mutta sitten kun oltiin siellä, niin kyllä esimerkiksi mulle alkoi selvitä, että tässä voi käydä huonostikin, jos oikein pahasti törmäillään. Mutta sitten toisaalta taas ne käytännön ongelmat ja käytännön järjestelyt vei kyllä niin paljon huomiota, että tässä jouduttiin sitten rakentamaan kaiken näköisiä varajärjestelmiä. Muun muassa meillä oli siellä rannassa tämmöinen muskelivene siltä varalta, että jos täytyy äkkiä käydä Helsingissä. Ja sillä veneellä vietiin muun muassa valokuvia kehitettäväksi Helsinkiin. Ja kyllä siellä sitten sillä veneellä tuotiin myös myöhästyneitä muusikoita keikalle Helsingistä Tallinnaan. Tavattiin siellä konsertissa muutama tyttö ja
ja ne halusi sitten tulla katsomaan venettä. Ne oli aivan ihmeissä, kun me siinä sitten otettiin mikroaaltouuni ruoka. Ei ollut koskaan mikroaaltouuni nähnyt nämä tytöt. Lähdettiin konserttialueelle takaisinpäin, niin kaksi vartijaa seisoi laiturilla vähän kauempana siellä Kalashnikovien kanssa ja Koppala päässä. Ja nämä venäläissotilaat pidätti heidät, koska he olivat käyneet vieraan maan maaperällä. Lähdettiin sieltä ravintolasta, missä oltiin oltu, lähdettiin ulos. Siellä oli taksi, pitkä taksijono ja vapaita takseja. Ja mentiin, tietenkin marssittiin siihen ensimmäisen taksin luo ja Raivo avasi takaoven, vilkas sinne sisään ja siis oikein paiskas sen oven kiinni. Mä olin vähän, että niin kuin, mitäs nyt, ei kelpaa. Mä olin ihan ihmeissäni, että mikä tässä on nyt vialla, että samanlaisia ladojahan nämä on kaikki. Sitten Raivo sanoi hyvin niin kuin tuohtuneena, venäläinen. Avasi seuraavan auton oven, vilkas sisään, tämä käy. Siellä oli kotimainen kuljettaja. Esti. Onko tuloksia? Esti. Ja sitten sit oli epämääräistä siinä, mutta se perkeleesti tuli niinku todella painokkaasti. Hei, kameramies. Annaks sä hei mulle ton viron lipun? Anna. Kameramies, käy hakemassa toi lippukun. Perkele nyt. Se alkoi oikeasti sitten vasta niin kuin hyvin hitaasti. Mulle valkeni, että täällä on tavallaan käynnissä jotain. Että täällä on jotain pientä kuohuntaa pinnan alla ja taas tuli semmoinen niin kuin huoli, että tapahtuuko jotain niin kuin ikävää. Että toivottavasti mitään ikävää ei tapahdu. Hei. Te elätte sitä itse koko ajan. Te asutte Tallinnassa ja kuuntelette Gorbatsovia. Teistä ei ikinä tiedä. Te aiheutatte mellakan ja tuhoatte koko Eestin laululavan, missä ne kuorot sitten esiintyy. Otanpa vielä tupakinkin perkele tässä. Oho. Soitetaan lisää. No se pannoo on kunstnik Valli Lemberpo Katkina loodud teos 1947. aastal. Ja see on selles mõttes hästi sümboolne ja selge pilt sellest, mis on lauluväljaku ja rahvatraditsiooni tähtsus eestlastele. Ja minu jaoks see sümboolväärtus on just nimelt selles, et kui punalipud olid ja kadusid ja Vene vägi tuli ja läks, siis rahvariided ja Eesti rahva kultuur ja vabadus on olnud kogu aeg. Et ma olen täiesti seda kindlalt sellel arvamusel, et tegelik Eesti vabaduse plats on lauluväljak. Kyllä sen niinku tajus, että nyt on niinku jostain isosta asiasta kyse, kun siellä porukka oli niin älyttömästi. Sitten rupesi niitä pikkusia Eestin lippuja heilua siellä. Joku selitti, että mitä toi tarkoittaa tuo juttu, että täällä on näitä lippuja esillä. Ja
ensin ne on, niitä on muutama pieni lippu, seuraavana päivänä on vähän enemmän pieni lippu ja muutama iso lippu. Seal oli kolm lippuvarrast, oli laulu väljaku raadiotorni kõrval või raadiotorni peal. Ja mingil hetkel me panime sinna kõrvale nagu sinimust valge, siis kui juba kõigil see oli käes. Tollaegne ülemnõukogu presiidiumi esimees Arnold Rüütel sattus sinna koos väga kõrge julgoleku seltskonnaga ja väga vihane julgoleku töötaja ütles, et see kohe, kuidas see sobib siia, küsis ta Arnold Rüütli käest ja Arnold Rüütel vaatas, et aga sobib ju. Kun piti kohahduttaa kuitenkin ja siihen liittyi tämä kaikki, että kun me esiinnyttiin siellä ja Eestin kansa oli tämän neuvostovallan ikeen alla ja kukaan ei saanut tehdä tai sanoa mitään, niin tehtiin tämmöinen päätös, että ollaan anarkisteja ja sanotaan just suoraan, mitä ajatellaan ja tehdään sitten se niin kuin mahdollisimman provokatiivisesti vielä. Oi Eesti kansa! Lavan vieressä oli niin kuin näitä milisejä ja sotilaita ja ne niin kuin selvästi aktivoituvat siinä kohtaa. Et mä en tiedä millaista käskytystä niillä siinä oli siinä tilanteessa, mutta kyllä mulla niin kuin kävi mielessä, että varmaan kohta lähdetään jonnekin tästä. Mutta sitten kuitenkin se ihmismäärä, sitä oli sitä porukkaa niin paljon, oli kameroita ja kaikkea tällaista, niin mä uskasin tehdä sen. Eihän se tuntunut missään. Kyllä sitä niin elviksiä kuitenkin oltiin siellä, että olkoon mikä tahansa Dimitri siinä kyttämässä, niin ei se tilanne niin kuin aiheuttanut minkäänlaista niin kuin pidättyväisyyttä. Mä sanoisin kyllä ihan päinvastoin. Teille, jotka vielä istutte, kehottaisin, että nousette ylös. Tämä on sen verran juhlava asia. Kansojen on pidettävä kiinni omista oikeuksistaan. Ja se ei ole tärkeää, vaan ihmisten on pidettävä kiinni omista oikeuksistaan. Ja toisistaan. Ja toisistaan. Joo, no se mietittiin myös Juisen kanssa, että koska Grand Slamin viimeinen biisi keikolla oli aina Maamme laulu. Ja se on kuitenkin sama melodia, sama mikä tämä Eestin kansallislaulu. Niin sitäkään ei saanut esittää ja me tietenkin esitettiin se. Meie jaoks oli see ainulaadne, et Eesti hümni tegelikult või siis sama viis, aga teised sõnad. Meie jaoks oli ikkagi Eesti hümni laulmine. Laulu laval, see on hoopis uus väärtus. Ja ta ei teinud nalja seal. Ta tegi ju seda tõsiselt, ta hingest laulis seda laulu. Ja see läks kõigile korda. Kovin paljon ajatellut, että me nyt ollaan joku vapauden airut tässä ja olemme tulleet vapauttamaan teitä. joskus tuli mieleen, että kun eestiläisillä niin sanotusti meni huonommin kuin meillä, että kun me tultiin, niin ikään kuin me olisi vähän niin kuin lämmitelty heidän kurjuudellaan ja köyhyydellään ja sillä, että he olivat pienempi kansa kuin me. Samu Vuosmanen, Suomi!
se oli 100 000 tai 130 000 tai 150 000 ihmistä. Ja esiintyjät eivät vältelleet hehkuttamasta Eestiä ja Tere Eesti ja Kuosmanen menee mikkiin ja sanoo, että arvoisa Eesti kansa, minä rakastan teitä. Eesti vapaaksi. Sellainen lämmin aalto, mikä yli 100 000 ihmistä oikeasti tuntui silleen, että tukka niin kuin pelmahti ja se oli ihan mieletön tunne. Musta tuntui, että se alkoi olla jo sellaista ei-suunniteltua, vaan kaikki tuli hirveän luonnostaan. Kun sanon mikkiin jotain, niin aina siihen liittyy joku semmoinen juttu, että tässä on nyt se kansa, joka pikkuhiljaa katkoo kahleitansa. Koko tämän 23 vuotta on yksi asia, joka on niin kuin vaivannut mun mieltäni, ja se on ollut se, että oliko tämä kaikki tarkkaan harkittua, oliko se etukäteen suunniteltua, millä tavalla meitä suomalaisia tavallaan käytettiin vai käytettiinkö hyväksi tässä laulavassa vallankumouksessa. Saabus sügis 87, siis Alamat Piisen mulle helistas, ütles, et kuule, järgmine aasta siis 88 Tartu päevadeks, ma kirjutan 5 isamaalist laulu. Ja siis ta ütleb, et aga ma arvan, et sina peaksid neid laulma. Ja ma küsin tal, miks mina, aga kes siis veel? Klomp oli kurgus kogu aeg ja pisar silmas. Ma arvan, et väga vähesed lauluväljakul tol hetkel ei nutnud, sest see oli vastus nende palvetele, see oli vastus nendele küsimustele, kuhu me läheme, mida me teeme, kes me oleme, see bänd. Nad ilmselt ise ka ei teanud, mida nad teevad. Et see oli nagu see hetk, et siis läks nagu maailm tagupidi, ma arvan. Ja tollel hetkel hakkas see kell nagu vääramatult sinna iseseisvuse poole. Tavallaan se viimeinenkin kuvitelma siitä että me ollaan
Suomesta tullut vapauden airut, niin se niin kuin karisi, koska silloin mä tajusin, että, ne, että se oli niin kuin heidän juttunsa. Iskymmentuhat inimest tõstab ühel ajal käed üles või laseb ühel ajal käed alla, et see on emotsionaalselt hoopis midagi muud kui kodus vaikselt küünalt põletada ja pisikese lipuga lehvitada. Eestlane on ju selline vaoshoitud ja peidab oma tundeid ja ei ela eriti välja ja pigem öeldes, et käib rusikad taskus. Ja see, millist pilti võis näha laulu väljakul Ivo Linna Inspe esinemise ajal. No siia maani tuleb pisar silmadele. Eestlane olen ja eestlaseks jään. Võib eestlaseks loodi. Eestlane olla uhke ja hääl. Raval paaris on moodi. Ja just on kaava. Saad ühel hetkel aru, et nii ja niimoodi sünnibki ajalugu. Võib-olla sa seda hetkel ei taju lava peal, sa laulad oma lood ära. Ja kui sa natukene mõtled, siis et sellistest hetkedest sünnib see tõeline ajalugu. Ja ma arvan, et Alo Mattiis on ka teda mult kerge, et ta tajus väga hästi, mis on antud ajahetkel tähtis. Ja see, et me saime neid laule Rock Summeril esitada, see oli suur asi, tõeliselt suur asi. Ega eestlased ise, ka meie ei saanud ka aru, mis sünnib. Ega see ei olnud ette planeeritud. Alguses rock-kontserdina mõetud asi läks ju palju suuremaks. See ei olnud enam muusika lihtsalt. See oli juba elu, see oli ajaloo kujundamine. See ei olnud selline kontsert, mis lihtsalt eesriia alla ja on läbi. Ta oli ühe asja algus. Ah!